said silence! Got him, Rayman! Make him eat his hood! Would you shut up, you stupid toad? Now, Reflux is my champion, and no Canarin has ever defeated him! Do you really believe that a limbless little runt has a chance against him? No, but really, I'm sure your friend will shine in the arena when Reflux is burning his corpse! Let the combat begin! Jeesus, nyt alkoi taistelu. Hyvää päivää vaan kaikilta, niin minun on Askapedoksen 7 ja tämä on Rayman 3 läpipelu. Mitäs mä nyt oikein selittelen? Viime kerralla mentiin muutama kenttä Desert of Gnarenista päästiin katskeneen asti. Nyt me ollaan täällä areenalla itse Reflaxia vastaan. Reflux toimii siis Desert of Gnarenin bossina, eli tämän jälkeen ei ole mitään muita bossfightteja, eli tämä on se ainoa. Reflux ei ole kovin hankala, jos tiedät mitä teet. Ja enemmän damagea hänen saa juuri tuolla voimapurkalla, mutta mä nyt menen käsikähmään heti heittelemään nyrkkeen. Mikä rangetus meidän nyrkissä on? Täältä alhaalta verkosta voidaan hakea uusi purnukka ja lisää healthia. Sinne spawnaa aina uusia, et ei huolta. Sinne saa mennä farmaamaan healthia. Sit kun se saavuttaa 1/3 healthista, se rupeaa varmaan muistaakseni tiputtaa niitä kiviä tonne areenalle, että se vaikeuttaa sun kävelemistä. Toi pyörimishyökkäys on tosi helppo väistää tai pysyä kaukana, se on, täytyy vaan liikkua poispäin siitä. Tee useammin niin me saan lyötyä enemmän. Tässä episodissa voitetaan siis tämä Reflux ja sitten mennään tänne Desert of Gnaren loppuun. Että tässä on enää 3 lyhyttä kenttää enää tämän jälkeen, että tässä jaksossa muuten sitten tulee olemaan paljon katskeneja, eli katskenepainotteinen episodi, eli varautukaa poppareihin. Mut siis nyt tulee sen vaikein vaihe itse asiassa. No ei periaatteessa vaikein, mut sen yksi vaiheesta, mistä mä en tykkää. Eli tämä väistäminen. Tämmösten, tai mikä voima-alon väistäminen. Se on aika... Se täytyy hypätä tarkkaan, niin kun just sopiva ajoitus täytyy olla. Ja nyt taas tää täältä äkkiä, niin kun se rupee tekemään tyhmiä, saadaan löytyä sitä pari kertaa. Nyt muistaakseni se heittelee jo kivet kentälle. Ei vielä. Mutta kohta. Kun se tiputtaa kiviä katosta tähän kentälle, sitten ne syttyy tulee ja sitten on vaikeampi väistää. Mä luulin lapsena, että tää boss fight on tämän pelin viimeinen. Ja mä olin tosi iloinen. Sen jälkeen mä tajusin, että tää jatkuu tää. Olikin, nyt sieltä tulee. Nyt tulee. Katosta tulta. Niin kuin näette. Hieno ääni. Ja tää bossimusiikka on jännä. Tulee mieleen joku australialainen taistelu. Semmonen riitti tai joku vastaavanlainen. En tiedä, mitä mieltä te olette. Mut siis mä oikeesti luulin, että tää oli final boss fight. Lapsena mä muistaakseni hävisin tälle pari kertaa ennen kuin mä onnistuin, kun mä en silloin olin vielä pieni enkä tajunnut tätä bossia. Mut se final bossi oli ihan toinen leikki. Se ei ollut yhtään mukava. Tuolla on kuoro vetää tota kappaletta. Nyt alkaa se ärsyttävä vaihe. Itse asiassa se voi nopeuttaa tota se ekaa vaihetta. Lisää vaan pari tommosta... Sanotaan, että viisarit lisää niitä enemmän. Siitä otat kuule turvaas. Ja jos mä puhun vähän hiljaa, se johtuu siitä, että mä kuvaan yöllä tätä. Ja mun täytyy olla hiljaa, muuten tullaan sanomista. Pitää olla todella hiljaa, mutta pidetään sitten puhetta vähän sillä tasolla, että te kuulette mut. Tietenkin mä nostan sitä volyymia Audacityllä, että sillä ei ole väliä.
Ja tuolta tulee noita. Niitä on kiva väistellä. Toi vaan pyörii, että missä se on. Näin ensimmäiset katostippuvat tulee tohon maahan. Ne ei oo vaikeita, mutta sit kun se vetää toiset satsit, niin silloin täytyy olla vähän varoilla. Elikkä nyt ne tulee. Ja kaverit tiputtakas katosta vähän apuja. Muuten ainoa, että se tiputti tällä kertaa vähemmän. Eikä tää oo sen vaikeampikaan, tää on niinku periaatteessa on täytyy vaan juosta. Vau, wow, tossa kulmassa mä en enää juoksukkaan pakoon. Mahan kun mä osuin jo, au. Tossa kulmassa mä en enää juossukkaan. Tuli ekaa kertaa. Et vielä... Seuraavasta syklistä mun täytyy sit hakea toi... Okei, nyt. Mun last chance. On nyt ottaa tämä ja tappaa se tällä kertaa. Niin. Nyt kuole! Ei, yksi jäi, perkana. Perhana se on. Ja nyt se tekee sen viimeisen vaiheen. Ihan sopivasti vaan teet sen. Ei tehdä liian helpoksi tätä viimeistelyä mulle. Mut mä haluan viimeistellä sut tällä rautanyrkillä. Mä haluan tehdä sen niinku trailerissa. Peli alussa, introssa, jaksossa 1. Ei riitä. No niin, kuole. Yes. Ja otettiin vielä tulet. Vielä. Jee. Yeah. Poti tuli meidän läpi. Nice. Yes. Siitä poussia suoraan katskeneen. Askaan hiljaa. Nyt oli niin jännä, että Globaxkin pyörtyi. Rayman oli vaan siellä ihan keep calm, keep your shit Rayman. Ei se satu yhtään. Nyt tulee demonstraatio meidän uudelle voimalle, mikä me saimme. No sitä minäkin Globax mietin. Mitähän se Tetris antoi meille? Täältä tulee Hoodlumi ja nyt me demonstroidaan. Opittiin kyky lällättää. Nyt me voidaan lällättää noi mustat lumit punaisiksi lumeiksi, josta me saamme helttiä. Jotta me saadaan tästä 100%, meidän täytyy kerätä ne jalokivet tästä näin. Ilman, että sykli katkeaa. Ei, nyt se katkes. Nyt ei tuu 100%. Se meni siinä. Elämäni päättyi tähän jaksoon. Mutta ei sillä ole mitään väliä. Siis mäkin vasta niin kun jälkeenpäin katsoessani tajusin tän viimeinen niitti ja se oli siinä. Katsotaan, onko tää vielä mitään muuta, mitä täytyy ottaa. Ei näytä. Heklopaks. Eteenpäin. Katsotaan, kuinka mun prosenttia saadaan. 64. No.
otan tuo positiivisena. Ei saa masentua, vaikka ei sulla 100%. Vaikka ei taas 100% läpipelu, sit meidän pitäisi vetää kaikista kentistä 100%. Sitten pitäisi olla todella täydellinen suorituksessani. Tämä on viimeinen virallinen kenttä, koska tämän kentän jälkeen päästään tohtorin puheelle, viimeisen tohtorin puheelle, joka olisi niin kuin viimeinen olinkorsi poistaa toi Andre tuolta Globoxin bodista. Tai no pään sisältä, siellähän se on tällä hetkellä. Kiitos Romeo rummutuksen. Ja täällä on Hoodlumeja ja kohtaammekin heti Hoodoo, jota me hakkaamme nyt armottomasti. Mulla on vielä pienet heltit, kiitos ton Reflux-matsin. Toivottavasti me ei kuolla, otetaan tosta nyt hellaa. Noin. Ja siitä. Remanin lällätys on tuttu Reman ykkösestä. Silloin se on sillä ihan alussa, kun Remanilla ei ollut ykköspelissä silloin mitään voimia muuta kuin käveleminen. Eikä se osannut edes tarttua eikä lyödä. Okei, Hoodlumit siis haluu katkaista meidät, että sitten saa tietää, minkä värisin on sisältä. Mä halusin itsekin tietää. Globax on punainen sisältä. Vatsasta, mutta päästä se on sininen. Tai harmaa. Nyt tulee uusien miniboss-fight. Nyt tulee tämmönen miniboss-fight. Tuommoisia lentäviä kavereita hapumassa. Ne ottaa aika pahasti hittiä. Että tota noin, että ladattu nyrkkiisku vie varmaan 1/4 heltistä. Toinen hajossa tonne. Saadaanko toi mukaan? Ei meidän lähetyksen rangeuta tota. Ouch. Näitä me tullaan näkemään vielä tässä pelissä parin otteeseen. Muistaakseni, no siis tää on pelin neljänneksi, ei kun hetken, tää on viidenneksi viimeinen maailma tässä pelissä. Seuraavaksi mennään neljänneksi viimeiseen maailmaan tästä, joka on lyhyt. Ja siitä voitto. Oh yeah, ilotulitteet. Sitten alkoi heti ryppykausi taas. Toivottavasti Globaxen ryppäät nyt viimeistä kertaa sitä lumilehua. Itseasiassa tää on sen viimeinen kerta spoilerina vaan. Ton jälkeen Globax ei enää vedä lumumehua. Tää on se viimeinen kerta. Ja siitä se kiinni. Kolmas auki. Todella periaatteessa ei kolmas, mutta silti. Teillä on mitään sanottavaa. Teen siltä loppua. Tensi siltä loppui. Dialogi kesken. Käsis ei tullut mukaan tonne häkkiin. Se meni taas ufoksi toi Globox tonne kauas. Nyt mä otan tästä portti auki ja me kohdataan 4 Hoodbomberia täällä, jolloin mikä tää on nyt, keppikävely vai mikä toi on, en tiedä. Siitä toinen häkki auki. Olisiko tää ollut, tää on viimeinen häkki, mikä on avattu. Mitä se sanoi? En mä saanu selvää. Täällä Vortexia meillä olisi tarvitsis tappaa nää. Hohoho! Mä tapoin sen. Rektasin sen. Joiden päälle voi astua muuten, kun ne muuttuu pieniksi. Mä ees näe tuolta palkutuksen läheltä yhtään mitään. Ei se vaan lällättämälläkään kuole. Turha oli yritys. Ja nyt tulee tuolta alhaalta sitten näitä kopterikavereita, 4 kappaletta, tommonen toteemi-systeemi. Jos me oltais haluttu isot pistet, niin sit me osattu toi Vortexia tappaa noin. Tässä rekordausten välissä olen katsonut näissä videoita, miten se 100% saadaan tässä näin vähän juttua. Yhden salaisuuden mä voin vielä tästä näyttää, oikeastaan pari vielä ennen kuin tää jakso loppuu, niin näette vielä sitten, että missä on vielä vihreitä herkkuja. Me saadaan Lockjaw Power Upia, nyt me mennään tosta laatikoiden ylitse. Sitten tuolla onkin jo tohtorin puheella. Täällä on vielä tämmönen metallinen kaveri, joka on tuttu tuolta Book of Murkista. Hyvä range on meidän jalalla. Grindata dohinkoa ja ohjataan se tonne tuleen. Sitten perse palaa. Sitten tuolla vyökskopterikaveri hoidetaan sekin vielä. Mitäs me ei taida päästä enää takaisin, jos me tehdään nyt tää. Kuolis nyt nopeasti, että mä pääsen ton poveropin luokse.
En mä tiedä, riittääkö se. Joo, ei. Mietit. Menetkö laatikoiden välistä? Ei se mene läpi. Okei, me menetettiin power-upi, enempää sitä ei saadakaan. Meidän täytyy mennä tulen yli, nimittäin. Täällä on lisää herkkuja. Mikä löytyy? Otetaan nää tästä ja nyt hetki pieni. No anteeksi, hetki. Jouduin tekemään yhden asian tässä ennen kuin palasin takaisin. Päästäänkö me tästä hyppäämään enää tonne? Ei, se oli jo kaukana. Otetaan vaan tästä nää. Väli ei välitetä sitä 100%. Mahdataanko saada hymypoikaa tästä maailmasta? Tuli nyt nimittäin nyt aika vähän pisteitä näyttää oleva. No tässä nyt kännikala ryhdistäytyy. Tuus nyt vielä tohtorin puheelle, ei saa olla kännissä, kun sinne mennään. 29. Are you fucking kidding me, peli? 29. Mä vedin surkeen pisteen. Nyt me ei ainakaan saada hymypoikaa. Ei sitä tiedä. Katsotaan video loppuun. Nyt tää on erittäin ärsyttävä kohta, nimittäin tästä täytyy stompata noi tonne, koska nyrkillä niitä ei, nyrkirange ei riitä tonne. Vaikka sä hyppäisit. Okei, meillä kielirankikaan ei riitä. Tohon riitti. Ja sitten meidän täytyy vielä myyrällä tyyliin tappaa vielä täällä yksikin täällä näin. Mutta kuoleeks se? Ei se taida. Niin. Vihdoinkin. Ja tosta sitten yli ja sitten tois tohtorin pakeille, mutta täällä on vielä yksi salaisuus. Nimittäin täällä alla on vähän leluja. Yes, mahtavaa. Ottais nää tästä ja sen jälkeen voitais lopetella jakso, elikkä tää jakso alkaa olla tässä. Jos tykkäsitte videosta, painakaan tykkään nappia. Pahoittelen hiljaisuuttani, koska on ilta, enkä viitsi mölytä. Siitä tulisi vain harmia kotipäälle ja itselleni. Jos kiinnostaa kontentti, painakaa tilaa nappia. Descriptionissa on Twitter ja Facebookin linkit, jotta voi seurata ja sillai. Ja FMP-kanavan linkki löytyy myöskin Descriptionista. Ensi kerralla lähdetään pelin ehkä lyhyimpään ja ehkä periaatteessa turhimpaan paikkaan koko pelissä, mutta se näemme ensi kerralla. Kiitos, että sä taputat, että mä oon löytänyt näitä salaisuuksia. Täällä ei ole enää mitään, mutta voidaan katsoa vähän, mitä täällä on. Ja me nähdään ensi kerralla, se on morjens. Ja nyt on vuorossa iso katskene. Ja sen takia mä oon hiljaa. Sä tuut nyt mukaan, kännikalo. Se on moro. Son, a very tense rockery. I know how to drive out a negative energy. Are you coming out? I like a habit of obeying orders. Oh yeah, Ritzy about that. Otto, I'm thinking you're under. Romeo, could you please hurry up? Group therapy. Groovy. I totally dig those. Wow. Ready? So far. If he finds the energy to multiply, all is lost. Exactly. Hear me! I know someone who can help us! Follow me!
know that you dream of getting revenge against Rayman, and I need energy to multiply. Steal the scepter from your king, and I will serve you Rayman's head on a platter. Ei tullut hyvin poika, niin.